kerron teille, mitä tapahtui kerran Italiassa. Mä olin laulukilpailumatkalla. Aivan ihanassa toskanalaisessa hotellissa. Siellä vastaanottovirkailija puhui vain ja ainoastaan italiaa. Hän otti yösäilöön meidän passit, mikä siellä on hyvin tyypillistä. Ja sillä samalla sekunnilla mä tajusin. Mä tarvin siellä laulukilpailuissa sen passin seuraavana aamuna todistaakseni henkilöllisyyteni. Onneksi mä olin lukenut Sibelius Akatemiassa jo hiukan italiaa. Kaikki sanat, mitä mä tiesin, teatteritaiteen keinot käyttöön, ja mä sain selvitettyä, että seuraavana aamuna mä tarvin sen. Ja jotenkin se oli mun kädessä. Tää kaikki olisi onnistunut paljon helpommin, jos mä olisin puhunut vielä paremmin italiaa.